Kaupunkialueella on mahdollista hyödyntää monia uusiutuvia lämmön ja sähkön lähteitä. Esimerkiksi tässä talossa hyödynnetään puupelletillä tuotettua kaukolämpöä. Lisäksi kaukolämmön rinnalle on asennettu aurinkosähköjärjestelmä, joka tuottaa noin 17% omakotitalon sähköstä. Kaupungin laitamilla taloja voidaan lämmittää bioenergiapohjaisella aluelämpölaitokselta tulevalla energialla. Tässä talossa hyödynnetään maalämpöä. Naapurissa taas on suora sähkölämmitys. Ajattelin kyllä minäkin laittaa aurinkolämpöjärjestelmän katolle. Saan sille lämmitettyä kesäaikaan käyttöveden ja ilmalämpöpumppu puksuttaa nyt jo olohuoneessa. Uudet energiaratkaisut ovat hyviä investointeja sekä remontoijalle että rakentajalle. Alueella, jolla tuuliolosuhteet ovat suotuisat, sähköä voidaan tuottaa tuulivoimalla. Biokaasua voidaan kerätä esimerkiksi kaatopaikoilta, jätevedenkäsittelylaitoksilta sekä maatiloilta. Biokaasu on hyvä ja puhdas ajoneuvojen polttoaine. Jahas, pääsenkin tästä sujuvasti kotiin tuon aurinkopaneeleilla katetun pikapyörätien kautta. Kiitos ja näkemiin.